töin tallilla. Huomenta lapset. Eli tänään me voitais mennä esteitä. Ja mä kerron sitten sisällä tarkemmin, että millä hevosilla te menette. Myrsky! Huomenta myrsky. Oli sua ikävä. Myrsky, sä olet kaikista ihanin heppa, mitä mä ikinäkään tuun tietämään. No niin, eli siis millä hevosilla me mennään Ellinkaan? Hei, mäkin haluan tietää. No, Roosa, sä voisit mennä vaikka kapulla ja Elli, sä voit mennä vaikka lunalla. Okei, no mä menen hakemaan kapun. Noin, ja tässä on kapun varusteet. Sitten kiristetään satulavyö. Eli sitten voitaisiin tulla tää pinkkivalkoinen neste tästä. Okei, me tullaan. Sitten voisi tulla Elli. Eli nostetaan sitä estettä vähän. Noin siinä. Sitten voitte uudestaan tulla tämän valko-pinkin esteen. Sitten voi tulla Elli. Ei haittaa, tuu uudestaan vaan. Hyvä, hienosti. Sitten voitte tulla tämän esteen. Eli siis okselin. Mun vähän jännittääkö sua? Kyllä.